Moro! Tällä kertaa olisi gimbal-laankerin vaihto kyseessä tässä Merkruisen Bravo perävetolaitteen kilvessä. Mä tuossa edellisellä videolla irrotin perävetolaitteen ja tällä kertaa olisi sitten tarkoitus kiskoa toi gimbal-laankeri ulos ja laittaa uusi tilalle. Katsotaan miten se onnistuu. Mulla on ainakin hyvä ulosvetäjä, ettei se pitäisi olla siitä kiinni. Katsotaan miltä gimbal-laankeri kuulostaa. Kyllä se vähän korottaa, tai siis ei se korise, mutta se on tollanen jännä karheen ääninen. Niin. Kyllä mä sen vaihan, mä rupesin kuuntelemaan sitä tuolla Ahvenanmaan reissulla, että se vähän pitää normaalia kovempaa ääntä. Niin. Ehkä mä laitan sinne uuden tarvikelaakerin, joka taas kestää ensi kesää. Että. No, tällä kertaa mulla on kuitenkin alkuperäislaatuinen tarvike, että se pitäisi olla ihan Merkruiserin hyväksymää laatustandardia, kun siinä on kaikki tarvikkeet mukana. Tiesin, että tässä tulee sen verran lämmin, niin mä kävin vaihtaa takin pois. Ja nyt on ulosvetäjä kasattu, niin tehdään semmonen juttu, että kokeillaan miten kova tuo laakeri on tuolla. No ja katsotaan lähteekö laakeri. Oho, kato, tappi lähti. Oikeilla työkaluilla kyllä homma on helppoa. Nyt vaan uusi laakeri tilalle ja sitten muuta kuin kovaa ajoa. Kesä tulee nopeasti ja lunta on vielä maassa tässä röykässä, mutta kyllä tämä kasa pitäisi saada sillä, että päästään ensimmäisenä rantaan. Semmoisen jutun tässä välissä sanon, että hyvä liukuva sarasarja on kyllä kaiken A ja O. Ei, siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ja siitä pitää myös pitää huolta, että se on hyvä. Ja kun mä mietin, että millä mä laitan laakerin paikalleen tonne noin, tämän uuden gimbalilaakerin, niin mä muistin, mulla laakeri ulosvetosarja, niin siinä on sopivan kokoinen kuppi. Ja tällä kupilla mä voin nyt lyödä sen sitten tuon uuden laakerin tonne paikoille. Vanha Bravo ykkösen veto, toi pystyakseli, alavaihteen pystyakseli. Ja tällä on hyvä kopukaa. Joo, siellä. Ääni muuttuu. Kyllä, se on pohjassa. Sellainen asennus tällä kertaa. Se oli gimbal-laakerin vaihto Bravo, Merkruiserin Bravo vetolaitteen kilpeen ja eiköhän kohta päästä veneilee. Laitetaan perävetolaite kiinni ja kovaa ajaa. Hei, kiitti kun katsoit tähän asti ja kanava tilaukseen ja videolle peukkuun, niin nähdään seuraavalla kerralla. Tsemmaru!